Tämä on varmaan vastapainoa jossain määrin muille duuneille. Ja sitten tämä on myös ikään kuin konkreettista. Sä teet käsilläsi jotain ja sä toivon mukaan sitten näet myös ne tulokset jollain tavalla ikään kuin fyysisinä kasveina, esineinä. Kun sen sijaan muu duuni on niin pitkälle vaan tällaista hirveän abstraktia niin kuin suunnittelua ja neuvottelua ja neuvottelun päälle. Sen tyyppiset asiat tässä ehkä niinku kiinnostaa. Ja sitten on se jännittävää nähdä, mitä niistä niinku pienen pienistä siemenistä, mitä se tuonne kylvät, niin mitä niistä loppujen lopuksi tulee sitten. Mikä Westerisen ja Himin yhteistyö alkoi? No, se oli itse asiassa hyvin suuri sattuma siinä mielessä, että Tiina Vuorinen ja Weldonet, joka on tehnyt taas duunia Westerisen kanssa Hanoi Rocksin aikoihin, niin meidän keikkamyyjä ja sitten Tiina ystävällisesti ilmoitti, että meillä oli sopimuksien kanssa vähän ongelmia, että se voi heittää Sepolossa ja Seppo voi tsekkaa ja katsoa, vähän jeesaa meitä siinä, mutta sitten kävikin niin, että Seppo innostui tuosta musasta samalla. Ja sitten se totta kai teki tämmöisen faustilaisen sopimuksen meidän kanssa, ja me myytiin sielumme konkreettisesti niin tällä ihanalla Westerisellä. Toimit aikoinaan Hanoi Rocksin managerina. Miten nämä bändit eroavat toisistaan? No, jokaisella bändillä on varmaan oma ikään kuin sisäinen persoonallisuutensa. Että ne on itse asiassa hyvinkin erilaisia bändejä. Sanotaan niin, että ehkä Him on jossain määrin niin kuin älyllisempi ja noin selkeästi suunnittelee enemmän asioita ja niin edelleen, kun taas Hanoi oli pitkälle aika vaistonvarasta toimintaa. Mutta yhteistä sitä on myöskin se, että kummatkin on aika rohkeita ja ennakkoluulottomia ja pystyy tavallaan menemään tilanteeseen kuin tilanteeseen mukaan ilman sellaista suomalaista ikään kuin ujoutta ja vaatimattomuutta. Missä on Himin tähtäyspiste? No, sanotaan, että me halutaan olla raskaan rockin Michael Jackson. Eihän se mihinkään lopu koskaan. Totta kai sitä halutaan jotain hirveän isoa. Mä en koskaan halunnut mitään muuta. Ja mä aloitin koko homman Kissin takia. Se oli iso bändi silloin, kun mä olin junnu. Ja tiedätkö, alastomia naisia ja rahaa ja kaikkea, mitä siihen kuuluu. Totta kai siis. Mutta on hirveän mukava siinä mielessä toi koko rockihomma. Että mua kiinnostaa monet muutkin asiat. Mua kiinnostaa tuottaminen ja mä tykkään noista visuaalisesta puolesta. Ja olla kansien kanssa tekemisessä ja soundien ja keikkailu ja bla bla bla. Niin tossa yhdistyy hirveän monet semmoset niinku omat obsessiot. Saa niinku tällaisella näennäisesti niinku diskreetillä tavalla niinku tuoda esiin. Onko hyvä business kiertää Himin kanssa näitä Euroopan rockfestivaaleja, vai onko tämä bändi ikään kuin jonkinlainen optio sinulle? No, onhan se hyvä bisnes sillä tavalla, että jokaisesta keikasta mä otan saman päivärahan kuin bändi, kelkä 50 D-markkaa, 150 Suomen markkaa. Ja kun niitä kesän mittaan on 15, niin kyllä siitä kertyy aikamoinen potti. Ei tällaisessa vaiheessa tietysti, ei voi ajatella sitä, että se saisi edes takaisin sitä, mitä sulla menee siihen, mutta sitten toisaalta voi spekuloida ikään kuin tulevaisuudelle. Eli tämä on tällainen tavallaan optiosysteemi? Se on jossain määrin optio. Bändien managointi on aina optiosysteemi sillä tavalla, koska sä et koskaan tiedä, mihin niin loppujen lopuksi jotain sellaista neroa ei ole olemassakaan, joka tietäisi, että tämä juttu nimenomaan tulee breikkaamaan tai tästä tulee iso ja tästä saadaan paljon rahaa. Hanoin optiohan aikoinaan raukesi ikään kuin käsiisi. Harmittiko se silloin? No, en mä tiedä. Jokaisella bändillä on oma niin kuin, ikään kuin aikansa. Ja siinä oli niin paljon sellaisia merkkejä sisälläpäin, jotka oli ennemmin tai myöhemmin laukeamassa. Et tietysti se oli niin kuin harmillista sinänsä, että se tapahtui sellaisessa vaiheessa, jossa ei oltu vielä tarpeeksi pitkällä. Mutta en mä nyt voi sanoa, että mä olisin millään tavalla asiaa ikään kuin jäänyt itkemään. Mitä rockbändin managerin toimenkuvaan kuuluu? No, managerit periaatteessa koordinoi erilaisten osatekijöiden, kuten levyyhtiöiden, kustantajien, keikkajärjestäjien, ohjelmatoimistojen tekemisiä niin, että se kokonaisuus ikään kuin johtaisi mahdollisimman
tällaiseen tiiviiseen ja menestyksekkääseen kokonaisuuteen, jotain sen tyyppistä. Eli bändin nimisen tuotteen rakentamisessa managerilla on aivan keskeinen rooli? Joo, jos bändillä on manageri, niin periaatteessa ne on managerin tehtäviä ja ylipäätänsä ikään kuin strategia, suunnittelu ja pitkä tähtäimen suunnittelu on sitä toimintaa. Ja nyt aika monilla bändeillä on managerit täälläkin ja kansainvälisesti tietysti jopa niin aivan aloittelevilla bändeillä kaikilla on olemassa manageri. Ja jos sellaista ei ole, niin levyyhtiö sellaisen sitten jostain hankkii. Jollain tyyppi Seppo on managerina. Mä en tiedä, koska Seppo on ensimmäinen manageri tälle orkesterille ja tää on mun ensimmäinen varsinainen niin kuin orkesteri, mikä kanssa tehdään oikeesti duunia, niin ymmärtäväinen. Äärimmäisen easy. Seppo kannasta olla ja Seppo on kiva spekuloida erilaisia juttuja. Seppo on hirveen ikään kuin taiteilija omalla tavallaan. Et on nasta spekuloida juttuja, mitkä välttämättä ei edes aina kuulu sen juttuja. Se on nasta olla niinku Seppon myös henkilökohtaisiksi kaveriksi, mikä edes liity siihen managerihommaan. Se on äärimmäisen nastaa, koska tässä kuitenkin joutuu olemaan niinku monta hikistä miestä tuollaisessa bussissa monia viikkoja putkien tuolla ympäri ämpäri, niin siinä mielessä se on aivan loistavaa. On tyyppi, jota jaksaa katsoa ja joka toivottavasti jaksaa myös katsoa meitä. Tämähän on tällainen festivaalimaailma, tämähän on vähän kuin eläisessä satumaailmassa, joka ei ole todellista. Ja sitten juuri se, että sulla on kuitenkin tällainen niin kuin sulle 10 hengen oma ryhmä mukana, kun sä matkustelet eri puolille ja vieraat vaihtuu ja paikat vaihtuu. Et siinä on, se on kuitenkin siinä on tiettyä pysyvää ja tiettyä vaihtuvaa aika sopivassa suhteessa. Mutta nykyään ilmeisesti ei enää mitään lastenhoitajan tehtäviä. Ei. Et en mä niitä kaipaa millään tavalla. Eli bändillä on aika tällainen ammattilainen ja kunnianhimoinen ote. Kyllä, ja bändi tietää itse mitä tekee sillä tavalla, että ei mun tarvitse puuttua sellaisiin asioihin. Et siinä mielessä rockmaailma on muuttunut. No rockmaailma on varmaan muuttunut ammattimaisemmaksi siitä, mitä se oli vielä 80-luvun alkupuolella sitten. Ja sitten silloin oli tietysti hirveän selkeä tietyillä bändeillä suuntaus olla rankkoja ja rajuja ja dokata ja vetää kamaa ja tehdä sitä sun tätä. Ja se on muuttunut aika paljon siitä, niistä ajoista. Asenteet on muuttunut tällaiseen ammattimaisempaan ja karrieritietoisempaan suuntaan. Mulla on ollut kaiken kaikkiaan ehkä noin 450 lajia lajiketta kukkia siis kokeilussa tässä eri vuosina. Ja osa on sitten osoittautunut aika hankaliksi ja mahdottomiksi, ja ne on pudonnut pois ja sitten on tullut uusia tilalle. Tämä on sulle todella vakava harrastus. Aiheuttaa sitä jonkinlaista riippuvaisuutta? No sitä voisi sanoa, että jossain määrin joo. Että kyllä mä niinku tavallaan tarvitsen tätä. Ja varsinkin sitten keväällä aina, kun ikään kuin tulee se aika. Että en mä tiedä, mitä mä maalla esimerkiksi muuten tekisin. Että ei mua kiinnosta sillä tavalla nyt sitten istuskella ja ihmetellä tai vaellella metsissä tai hölkätä tai tehdä mitään tällaista. Että täytyy mulla joku syy olla, miksi mä täällä olen. Sä kasvaa täällä maissia, papua, tomaattia, kurkkua. Ei kuitenkaan kannabista. Sitä mä en kerro sulle. Sä voit täällä etsiskellä, jos löydät. Mutta voi olla vaikea löytää. Et mun mielestä kannabis varmaan kasvaisi ihan hyvin, ei ole mitään ongelmaa siinä, mutta ehkä mun ei tarvitse kasvattaa sitä. Mä vaan onnellinen siitä, että mä saan tehdä sitä, mitä mä haluan. Ja sitä, että on löytänyt niin hyvän tiimin ympärille ja ne tykkää siitä. Ja
se on niinku suoraan sanoen helvetin harvinaista. Harvat ihmiset kokee sitä koskaan. Ja mä tiedän, mitä mä haluan tehdä. Se on hirveän harvinaista. On monia ihmisiä, jotka ei koskaan tiedä, mitä ne oikeasti haluaa tehdä. Kun tulet Kirkkonummen kukkaviljelmien keskeltä rockfestivaaleille, niin onko helppo orientoitua tällaisen ympäristöön kaiken sen hiljaisuuden jälkeen? No ei mulla mitään erityisiä ongelmia siinä ole sillä tavalla. Pikemminkin päinvastoin, kun mä menen täältä sinne, niin mun on aika vaikea orientoitua siihen hiljaisuuteen. Korvissa soi koko ajan vielä. No joo, ja sitten ikään kuin se maailma on niin erilaista ja se rytmi on niin erilaista ja niin edelleen. Täällä tapahtuu koko ajan. Joka ilta on ikään kuin juhlat, joissa vaan jengi joka ilta vaihtuu. Mutta kun sä menet sinne, niin se on staattista, se on aina sama. Ja siihen on aika vaikea sitten niin ypätä, että aina menee helposti päivä tai kaksi siihen vaan, että ihmettelee, missä on ja mitä tämä kaikki merkitsee. Himin musiikki on pääasiassa sun päästäsi kotoisin. Mitä sä ajattelet, kun sä sävelet ja sanoit? En mä ajattele mitään. Se riippuu hirveästi. Se on aika usein sellainen meditatiivinen hetki. Sulla on jonkinasteisia kokemuksia takanapäin ja sitten niitä yrittää purkaa paperille tai ei. Mutta se on hirveän vaikea. En mä koe olevan mikään kärsivä runoilija. Mutta vaan antaa niinku kitaran laulaa vaan. Se on enemmän sellainen Dave Lindholm-mainen. Mä teen kaikki ihan kitaralla ihan folk-pohjalla. Ja sitten jätkien kanssa kelataan se kimppa, että mikä OK-sovitus ja miten se soundaisi parhaat. Hirveän vaikea sanoa, kun on tehnyt niin kakatasta asti, että se on niin luonnollinen juttu syöminen tai jotain. Niin siihen ei osaa kehittää mitään hirveätä myyttiä taakse tai semmoista, että se olisi tajanomainen hetki. Se on vaan sama kuin paskalla käynyt. We have the blue mirror. Oh, blue mirror. Klaus Spieger. Uh-huh. That's the annual. All right. Yes, it's also that high. Yeah. Compact, intense blue. Mm-hmm. Se pystyt aika hyvin yhdistämään sitten se Keski-Euroopan rockrundiin myöskin puutarhakäyntejä täällä. Mm. Eikö tämä ole käytännöllistä tällä tavalla? Jos sä täällä tätä puutarhabisnestä täällä ja Suomessa, niin ilmeisesti täällä ollaan pikkasen pitemmällä. No tietysti täällä on vähän vanhemmat perinteet. Sillä tavalla. Ja nyt esimerkiksi missä me ollaan nyt on tällainen Benari-niminen saksalainen siementuottaja, joka firma on perustettu 1840-luvulla. Että siitä eteenpäin on kehitelty koko ajan uusia lajeja ja lajikkeita ja niin edelleen. Että perinteitä riittää. Kyllä. Et Saksassa on aika paljon sitten, Englanti on selvästi yksi niin kuin keskipisteistä, samoin sitten Jenkeissä nykyään. Nyt kun näitä peltoja katsoo täällä, niin onko Töölölahti sitten jotain tällaista, kun se on valmis? No täältä voi katsoa vähän sellaisia niin kuin ideoita tavallaan siitä, mitä se voi olla. Että sä voit jollain tavalla vähän hahmottaa, että tämän tyyppistä tulee Töölölahti osittain olemaan. No, löytyykö täältä mielenkiintoisia lajikkeita? Kyllä, periaatteessa ja varsinkin täältä löytyy sellaisia uusia, joita ei ole ehkä nähty aikaisemmin ja joilla on sitten ehkä sellaisia ominaisuuksia, mitä Töölölahdella tarvitaan, eli pitkää kukinta-aikaa ja kestävyyttä ja kompaktiutta ja kaikkea tämmöistä. Millainen fiilis sulla on lavalla? No sekin riippuu. Yleensä paras fiilis on semmoinen, että unohtaa vaan itseänsä, ei kelaa yhtään mitään, jälkeenpäin vaan naureskelee. Mutta se riippuu hirveästi. Mekin ollaan soitettu keikkoja paljon, mutta ei hirveän paljon. Et olisiko 200 takana tai jotain. Nyt pikkuhiljaa alkaa tulla rutiini, ettei tarvitse keskittyä näihin teknisiin asioihin, vaan voi vaan olla mitä on. Mutta sitten siihen liittyy niin paljon, onko väsynyt vai onko ylipirteä vai onko juonut tai ei ole juonut tai se liittyy monet jutut. En mä tiedä, se jengi liittyy helvetisesti siihen, tykkääks porukka vai eikö se tykkää ja onko se fanaattisia vai onko se enemmän sellaisia tavastia, että istutaan kädet puskassa eli jossain arvostellaan, että soittaa rumpali oikein. Tuollaista vaikuttaa hirveästi. Mä en koe, että me ollaan niin rutinoituneita, että me ollaan loistavia joka kerralla tai loistavan keskinkertaisia. Me ollaan vaan jotain. Se on tsekää. Sehän tekee sen ihmisellekin mielenkiintoiseksi, että se on joka kerta hieman erilaista. Että on vähän niin kuin yllätysmomenttia siellä joukossa. Me ollaan keskinkertaisia. Mä otaisin kouluarvosanan tällä hetkellä 7-. Tää on sellainen hullu ruo. Tää siis toi Datura nimeltään. Joka on erittäin myrkyllinen siis periaatteessa. Mut se on vanha rituaalikasvi. Käytetty sekä vanhassa maailmassa tunnetaan Intiassa ja Aasiassa, Euroopassa, Välimeren alueella, sitten myös Meksikossa ja Väli-Amerikassa, Etelä-Amerikassa. Et sillä on ollut monenlaista käyttöä ja aika epäilyttävää käyttöä. Et se oli muun muassa Intiassa
prostituoidit käytti sitä jo kauan sitten tällaisena ikään kuin tyrmäystippoina. Sitten puolestaan inkat käytti sitä erilaisissa niin kuin lääketieteellisissä operaatioissa, leikkauksissa ja niin edelleen. Jossain päin Väli-Amerikkaa oli niin, että lapsille syötettiin hulluruohoa ja ne laittaa juoksemaan, kunnes ne kaatuu johonkin ja siitä paikasta pitäisi löytyä kultaa sitten. Ja siihen liittyy monenlaisia uskomuksia ja monenlaisia tarinoita. Että se on yksi kaikkein sellaisen niin kuin, historiallisimpia kasveja, mitä mulla täällä on. Miltä tämä Töölönlahden alue näyttää sitten ensi vuonna, kun Helsinki on kulttuuripääkaupunki? No, ainakaan toivottavasti ei näytä näin toivottomalta kuin tällä hetkellä, kun tämä on ikään kuin tällaista täytemaata ja aika tylsä alue sinänsä, että täällä ei ole minkäänlaisia korkeuseroja eikä vanhoja puita eikä tällaisia. Tämä on aika vaikeasti varmaan rakennettavissa, mutta toivon mukaan tänne saadaan tällainen niin kuin jännittävä jonkinlainen puutarha ja muu maailma aikaiseksi. Entäs kaupunkilaiset pöllivät kukat täältä puutarhasta? No mä en oikein usko siihen, eikä se nyt ole niin hirveän vaarallista sinänsä, mutta tietysti sellainen ilkivaltamahdollisuus on aina olemassa ja me yritetään siihen keksiä sitten erilaisia ratkaisuja. Mulla on täällä ollut pari koepalaa tänä vuonna, jotka nyt ei ole kovin erityisen hyvin kasvanut, mutta minkälaista ikään kuin ilkivaltaa siellä ei ole ollut. Että se on hyvä merkki sinänsä. Tarkoitus ei ole tehdä perinteisiä kukkapenkkejä sillä tavalla, eikä sellaista pikku räpellystä, vaan isompia kokonaisuuksia. Ja kuinka monta hehtaaria sitten pannaan kukkimaan? No tämä koko alue on kai noin 8 hehtaaria ja nyt mulla ei ole ihan tarkkaa lukua siitä, että mikä on se ikään kuin istutettava, kylvettävä alue, mutta kyllä sitä riittävän paljon on. Levy-yhtiö näyttää kuitenkin uskovaan teihin, koska tämä uusi levy, niin sehän maksaa yhtiölle noin 1 000 000 markkaa. No mä en tiedä paljon se maksaa, mä haluaisin spekuloida paljon se maksaa, mutta siinä on myös aina loppupeleissä artisti maksaa. Tuleehan siitä levystä varmaan ihan hyvä, mutta ei se kuitenkaan takaa sitä, että se myy. Se on aina tilanteesta kiinni ja checkasta kiinni, että mihin overrakoon jalan saa oikein se aika ängettyä. Ei raha, se on huono juttu. Mulle riittää se, että on tätä ja ihmiset hymyilee. Kun HIM tekee läpimurron, niin miten sitten tämä sun puutarhabisnes muuttuu? No ehkä mä sitten viljelen niitä siinä vähän Lontoosta länteen, niin kuin tässä pikkulinnassa. Että näin sopii toivoa, mutta aika näyttää. Mutta se on valmiit suunnitelmat kuitenkin. No ei mulla niin hirveän valmiita suunnitelmia ole, mutta kauanko sitä sitten suunnittelee? Et sä et ole vielä alkanut katsomaan, millaisia linnoja Lontoon lähestyvillä on myytävänä? Mä en ole vielä viitsinyt oikein niin kuin ryhtyä moiseen.